Moikka, Susi TV:ssä ollaan. Ja nyt mä ajattelin soittaa toisen videon jo rytmimeiningistä. Itse asiassa tää on jo ehkä jo kolmas. Ehkä on jo kolmas. Tai musta tää on aina. Ehkä tää on kahdes tai kolmas. Mutta nyt nämä on ihan tavalliset sähkörummut Alesis-sarjaa. Tai tämmöistä Alesis-merkkiä. Mutta nyt me voidaan harjoittelemalla tuommoinen tavallinen peruskomppi. Se on tosi helppo. Siinä pannaan vaan bassoa. Näkyy siellä oikein tämä basso? No, toivotaan, että näkyy. Tärkeet, että mun jalka näkyy, mutta basso ja virveli. Ne menee vuorotellen. Tälleen. Ja se on nyt siis nämä ei ole päällä nämä sähkörummut, niin kuuluu sen takia vaan tämmönen ääni. Mutta basso ja virveli tälleen. Ja sitten koko ajan haihattia vaan näin. Voi päättää halusit semmonen, että tää on semmonen, että haluukset tää haikka on niinku avattu vai onko se kiinni, mut sen saa valita. Tai tämä. Niin, mutta sitten tätä vaan näin. Tälle niinku voi. Ja sitten peruskompissa lasketaan 4. Ään 1, 2, 3, 4. Ja basso tulee sanalle 1. Ja sitten virveli tulee sanalle 2. Ja basso 3 ja 4. Ja sitten ne tulee tolleen tälleen. 1, 2, 3, 4. Ja sitten koko ajan vaan haihattia mukana tälleen vaan. Sitä vaan koko ajan soittaa tälleen niin kuin 1, 2, 3, 4. Elikkä sitten yhdistettynä tähän basso, virveli ja haihatti, niin siitä tulee yhteensä peruskomppi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja sitten jos haluaa myös lisätä tähän fillin, niin se on pelkkä tämmönen. Siinkin lasketaan 4 tälleen. Siinä tulee. Siinä tarvii tätä ja tätä. Mä en nyt jaksa sanoa nimiä, mutta tälleen. 1, 2, 3, 4. Ja sit voi panna basson ja crashin tälleen. Tälleen niinku. Elikkä sitten noi yhdistettynä on 1, 2, 3, 4. Soitinkohan mä nyt väärin. No, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No, tossa se niinku oli. Ja mä katon siis vähän nuotteja tästä. Tämmöisestä vihosta, mikä täällä on. Sinne on merkitty vähän tämmösiä kaikenlaisia asioita. Mutta tässä se niin kuin oli. Ja sitten täältä tietenkin muilla rytmimeillä otetaan jotain muita. Ja täältä. Tässä on 5 tämmöistä eri komppia. Ja mä en tiedä mihin sitten mennään, mutta ehkä sitten siirrytään johonkin muuhun tämmöiseen niin kuin sivuun. Tämmöisessä hyvässä. Ja sitten mulla on tässä tämmönen sininen vihko, mihin kirjoitetaan vähän kaikkea, mikä liittyy rumpuihin, mitä tänne on vähän kirjoiteltu. Niin, mutta tässä se niin kuin oli. Ja muistakaa tilata ja tykätä tätä kanavaa. Nyt ihan oikeesti painakaa sitä tilausta ja tykkäystä. Mutta tässä se niin kuin oli. Moikka!